Nyt niitä on vähän surullisia uutisia. Tuo minun summerkaarini, se ei tulekaan ikinä tulemaan ajuun. Että sille löytyi moottorille ostajaa tuosta läheltä ja minä hinnan se ihan lähipäivinä tieltä poikkeen. Voi voi voi. Käydään siitä estä kahtomassa, että joku pääsi jo järvenjäälle ajamaan. Oven kahva, se on vielä huoltolistalla. Täällähän on paksujää. Joo, nyt on tuon verran ajettu jäällä. Ei ehkä kehto hyvin paljon enempää ajo, kun tästä vielä näkyy ihan pohjaa asti läpi. Ei varmaan action kameralla näe, mutta siellä se vain hiekka näkyy ja roskat ja kalat. Nytpähän se on jäärataa ajut aloitettu. Kun pääsis pois tieltä vai ennen? No nyt on käyty jäällä ajamassa. Pyyhkien moottorin, niin minä vaihon, niin ne vimputtaa hyvästi nämä. Tämä pitäisi tämä oven kahva suoha kuntoon, että saisi katastettua tämä. Se tuskin männö läpi katastuksesta, jos ei ovi aakia kahvasta. Mitenkä tämä lie, nuo ruuvitkohan ne pitää. Minä en oo purkannut näitä ikinä, niin en tiedä. Pakko katsoa tuosta ruveta aakomaan ja kahtomaan, että jos sen sais tämän kahvan pelloomaan tässä. Tiedän, vaikka ensi viikolla sais katastukseen vietyä tämän.